Moikka vaan kaikille ja tervetuloa tallin esittelyyn. Eli mä oon Anni ja mä kuvaan tänään tämän videon. Ja siis meillä on ollut aiemminkin tämmönen YouTube-kanava kuin Sleista ja Kapu. Siellä oli siis melkein 300 seuraajaa, mut sitten se poistui. Ja nyt ei enää voi tehdä sinne videoita. Niin nyt me aloitettiin sitten uudestaan ja toivotaan, että saataisiin tänne yhtä paljon. Ja ollaan ihan superkiitollisia siitä, jos just sä seuraat tätä meidän kanavaa. Siis, joo, niin. Mut aloitetaan tää tallin esittely. Eli täällä ensimmäisenä, kun mennään tänne tallille, on pupula. Täällä on 4 pupua. Ja pupula on tämmönen. Puput on siis yöllä sitten tuolla häkissä. Tai siis tuolla kopissa. Seuraavaksi mennään tänne meidän autokatokselle. Eli tuolla katoksessa on traileri ja sitten siinä vieressä on meidän auto ja sitten eläinlääkäriauto. Siis toi eläinlääkäriauto ei ole yleensä täällä, mutta se on nyt vaan täällä niin kuin hetken täällä, kun eläinlääkäri on lomalla, niin sitten se on siinä. Sitten mennään tänne eteenpäin. Tässä on pesupaikka. Tuossa vasemmalla puolella on näköjään meidän tallikoirat Minni ja Ella. Ja sitten siellä on kenttä. Ja tänne jos mennään, niin täällä on estekalustoa ja siinä nyt ne koirat. Sitten mennään tänne vähän syvemmälle. Eli tuolla on meidän joulukuusi. Se on jäänyt sinne. Ja sitten tuolla, tuolla on tallit. Et se viittaa nyt tonne kentälle päin, mutta se olisi just toisinpäin, mutta ei anta nyt sinne häiritä. Sitten mennään tänne meidän talliin sisälle. Mä kuvaan siis tällaisella dronella. Eli tuolla on ensimmäinen karsia, toinen karsia, sitten tuolla on kottereita ja tommosia harjapakkeja ja heinää ja vähän kaikenlaista. Sitten siellä on 2 karsinaa ja sitten täällä molemmin puolilla on 5 karsinaa. Nyt lähdettiin tallista ja nyt mennään katsomaan hevosten laidun. Eli hepat on tosiaan täällä laitumella kesän. Ja siellä nyt onkin kaikki tallin asukkaat. Siellä on aika monta hevosta, 9. Ja sitten on se hevonen, ketä oli tuossa kentällä alkuun, kun aloitettiin video. Mutta se on nyt tuolla maastolla Elinan kanssa. Mut joo, kiitos jos katsoit tän ihan pienen videon. Mut joo, moikka!